mieluiten tekisin? No, tällä hetkellä mä olisin mieluiten Alpeilla laskettelemassa. Se on varmaan se. Aurinko paistaa aina Alpeilla, näillä keleillä ei kauan kalpeilla. Ja jos ei paistaisikaan alhaalla kylissä, niin paistaa pilvien päällä vuorten sylissä. Sukset olalle vie, astu kabiniin, se vie monessakin mielessä sun taivaisiin. Hei papparipa, ava kohta skimpataan, nyt hiihtoloma on pannaan haisemaan. Oi näitä maisemia, ne saa hiihtäjälle kantapäähän kutinaa. Puuteria, pöllytellä päivällä ja illalla saa. Ja pukkelia, kun on kumpareikko aikaan saa tutinaa. Hiihtoloma on kiva kun on mukavaa. Kiva kun on mukavaa. Tervetuloa mukaamme Sunski-videomatkalle Itävallan, Italian, Ranskan ja Sveitsin hiihtokohteisiin. Mutta aivan aluksi muutama sana sinulle, joka et vielä ole päässyt kokemaan alppiloman riemuja. Sunski-alppilomat ovat aurinkomatkojen järjestämiä hiihtomatkoja Keski-Euroopan kohteisiin. Lennot Finnairin koneilla ja kaikissa kohteissa on kokenut ryhmä aurinkomatkojen oppaita. Monessa kohteessa toimii myös Sunski Junior Club, joka avaa alppiloman mahdollisuudet koko perheelle aivan uudella tavalla. Se, et ole aikaisemmin harrastanut laskettelua, ei ole este hiihtomatkalle osallistumiseen. Kaikissa Sunski-kohteissa toimivat paikalliset hiihtokoulut ja oppaidemme vetämät hiihtoryhmät on jaettu eri vaikeusasteisiin, osallistujien taitojen ja halujen mukaan. Lähde siis rohkealla mielellä mukaan uuteen matkailuharrastukseen. Jos et tullut on vain tekstiileillä brassaamaan, niin löytyy rinteitä, jotka rupee rassaamaan. Venin kulmittain kissojen kulkemaa, syvää lunta myös metsien sulkemaa. Kumpareikossa kunto se kohenee, ja monotansseissa vaateparsi ohenee. Ja jos jägertee tuo valvottaisi pitempään, niin aamuhissille silti vaikka ryömitään. Oi näitä maisemia, ne saa hiihtäjälle kantaa vähän kutinaa. Puuteria, pöllytellä päivällä ja illalla saa. Ja pukkelia, kun on kumpareikko aikaan saa tutinaa. Hiihtoloma on kiva kun on mukavaa. Kiva kun on mukavaa. Maisemia, ne saa hiihtäjälle kantapäähän kutinaa. Puuteria, pöllytellä päivällä ja illalla saa. Ja pukkelia, kun on kumpareikko aikaan saa tutinaa. Hiihtoloma on kiva kun on mukavaa. Kiva kun on mukavaa. Jolle